Saimaan seutu on ainutlaatuinen järvimaisemineen, kasveineen, eläimineen ja kulttuuri- ja ruokaperintöineen. Seudun matkailua ja elinvoimaisuutta halutaan edistää luontoa ja kulttuuria vaalien. Siksi Visit Saimaa-hankkeessa lähdettiin kehittämään Saimaan alueen matkailuyritysten vastuullisuutta Sustainable Travel Finland-ohjelman pohjalta. Yhdessä yritysten kanssa kartoitettiin yritysten tiedon tarpeet, sovittiin tavoitteet sekä tehtiin konkreettisia toimenpidesuunnitelmia vastuullisuuden kehittämiseksi. Persoonalliset perheomisteiset yritykset, aidot kulttuurista ja historiasta kumpuilevat tarinat ja Saimaan puhdas luonto olivat erittäin hyvä lähtökohta Saimaan matkailun vastuullisuuden kehittämiselle. Yritykset haluavat vaalia alueen luontoa, historiaa ja kulttuuria, suosia lähituotteita ja palveluja sekä työllistää paikallisia. Oman hiilijalanjäljen pienentäminen kiinnostaa yrityksiä ja monet ovat jo siirtyneet käyttämään uusiutuvaa energiaa. Energiataloudellisuuden kehittämiseen on yritykselle tarjolla monia EU-tukimuotoja. Myös matkailijat ovat valveutuneita ja haluavat tehdä vastuullisia valintoja. Matkailija voi lisätä alueen elinvoimaisuutta pienillä teoilla, kuten suosimalla lähiruokaa ja käyttämällä paikallisia palveluita. Visit Saimaa-hankkeessa kehitetty Saimaan seudun vastuullinen yritysmerkki kertoo matkailijoille, että yritys on vastuullinen. Merkin saaneet yritykset käyttävät merkkiä viestinnässään sekä kertovat vastuullisuustoimistaan, jolloin matkailijoiden on helpompi valita vastuullinen yritys. Ajatus vastuullisuuden kehittämiseen lähti tietysti tärkeänä siitä, että missä miljöössä me ollaan ja se velvoittaa meitä toimimaan tietyllä tavalla ja siirtämään tämä seuraaville sukupolville samanlaisena tai siihen aikajuoksuun sopivalla tavalla tämä kohde, mutta lähti tietysti myös asiakkaiden vaatimuksesta tänä päivänä tai odotuksista ja halutaan täyttää ja ylittää ne odotukset. Erittäin tärkeä asia tämän meidän vastuullisuuden kehittämisessä on ollut Visit Saimaa-hanke ja siellä on ollut vastuullisuuslähettiläs Eerikäisen Sanna, joka on tehnyt meille osaavaa, asiantuntevaa työtä, jotta me ollaan pystytty täällä yrityksessä viemään näitä vastuullisuusasioita eteenpäin. Tavallaan tämä merkki ja nämä toimenpiteet sen myötä ovat helpottanut sitä meidän asioita, että meidän ei tarvitse hapuilla, että mitä meidän pitäisi tehdä sen vastuullisuuden eteen ja mitkä olisi niitä oikeita askeleita. Vastuullisen toiminnan pitäisi olla meille matkailuyrittäjille kuin kaikille muillekin täällä Saimaan rannoilla ihan itsestäänselvyys, koska meillä on tämä vain yksi ainoa puhdas Saimaa ja meidän on vastuullisesti siirrettävä seuraaville sukupolville, koska jos meillä ei tätä puhdasta Saimaata ole, niin meillä ei ole täällä sitä matkailun kilpailukeinoa ja vetovoimaa enää olemassa, että pidetään huolta siitä. No, mehän ollaan toistasataa vuotta vanha organisaatio ja vastuullisuus on aina ollut meidän toiminnassa mukana. Me on toistasataa vuotta myyty pienyrittäjien tuotteita, käsityöläiset on kutonut verkaa ja sarkaa ja siitä sitten aikaa myöten on asiat kehittynyt ja tänä päivänä myydään satojen käsityöläisten tuotteita ja lähiruokatuotteita. Meillä on lähiruokaa ollut koko 30 vuoden ajan Kenkäveron ravintolassa tarjolla. Ja ylipäätään kulttuuriteko, tämä pappilamiljöön pelastaminen, että koko ajan pidetään tästä miljööstä huolta. Ja meillähän nämä paikalliset tuotteet on aina ollut semmoinen ydinasia meidän toiminnassa. Me myydään paikallisten yrittäjien tuotteita ja ostetaan lähialueen tuottajilta raaka-aineita ravintolaan, mutta tänä päivänä tietysti kun vastuullisuus on paljon merkityksellisempää, niin panostetaan sitten myös kaikkeen muuhunkin, että ollaan mietitty meidän energiaratkaisuja, meillä on siirrytty kaukolämpöön, kun sitä tuotetaan tuossa meidän ihan vieressä. Sitten meillä on asiakkaille tehty sähköautojen latauspiste. Meillä on aina käytetty puutarhan kukkia somisteina. Emme tuo niitä muualta. Ja sitten kaikessa näkyy semmoinen aitous ja luonnonmateriaalien käyttö. Kaiken kaikkiaan ollaan saatu varmaan
kannustusta siihen, että meidänkin kannattaa sanottaa enemmän ja tuoda meidän viestintään tätä vastuullisuutta ja sitten me ollaan niin kuin motivoituneita hakemaan näitä sertifikaattia. Eli meillähän on Green Key-sertifikaatti ja juuri ollaan sitten saatu tämä Visit Finlandin SDF-sertifikaatti. Meillä on sitten organisaatiossa nimetty vastuullisuushenkilö ja koko ajan viedään sitten näitä asioita eteenpäin ja tulee uusia vastuullisuustekoja. Siis osasta toimenpiteistähän tulee ihan taloudellista hyötyä. Muun muassa me on meidän ravintolatoimintaa kehitetty niin, että me on siihen ruokahävikkiin kiinnitetty paljon huomioon. Ja sehän näkyy sitten suoraan katteessa, kun on pystytty tuotteistamaan asioita eri tavalla. Saadaan sellaista näkyvyyttä, mihin ei yksin pystyttäisiin. Yksi käytännön hyvä esimerkkihan on nämä meidän DO Saimaa-tuotteet. Me saatiin nyt kansainvälinen palkinto näille DO Saimaa-tuotteille ja siinä taas oli kehittämishanke takana, joka vei sen tuotteen sinne kilpailuun. Ei me olisi itse sitä ymmärretty tehdä. Asiakkaat on hyvin iloisia siitä, että me tarjoamme paikallisten tuottajien raaka-aineista tehtyä ruokaa. Kyllä me saadaan siitä koko ajan palautetta. Samoin sitten se, että kun asiakkaat hakee esimerkiksi yrityslahjaa tai viemisiä, jotka olisi täältä Mikkelistä, niin me ollaan sitten se ensimmäinen paikka, joka tulee mieleen ja he on hyvin tyytyväisiä, kun niitä löytyy. Et muun muassa nyt nämä DO Saimaa-tuotteet on ollut hyvin suosittuja. No, tänä päivänä lähes kaikessa meidän toiminnassa otetaan huomioon vastuullisuus ja ympäristöystävällisyys. Tämä meidän sijainti täällä Linnasaaren kansallispuiston portilla keskellä Saimaata niin tuo semmoisen erityisen lisän, niin me ollaan Metsähallituksen yksi avainkumppaneita täällä kansallispuiston alueella. No, me ollaan lähdetty yhdessä Siemensin kanssa rakentamaan Järvisydämestä maailman ekologisinta matkailukohdetta. Otettu järvilämpöä käyttöön, maalämpöä, ilmalämpöä, aurinkovoimaa ja tuulivoimaa sitten niin kuin sähköyhtiön kautta. Ja nyt semmoinen iso tavoite on, että me yhdistetään tämä resortti hengittämään Wingridin kanssa samaa rytmiä. Kun valtakunnan verkko tarvitsee niin kuin paikan, johon laittaa ylimääräistä energiaa, niin me otetaan sitä vastaan ja sitten kun valtakunnan verkossa on jännitelaskeuma, niin sitten me vähennetään omaa kulutusta. Välttämättä kuluttaja ei huomaa mitään, mutta sillä on valtava ympäristövaikutus. Se on itse asiassa kaikista suurin toimenpide, mitä me voidaan tehdä. Me ollaan oltu mukana Visit Saimaan vastuullisuushankkeessa ja saatiin STF:n vastuullisuussertifikaatti ja se on tietysti meille niin semmoinen iso asia ja se on niin maailmalla matkajärjestäjien keskuudessa semmoinen arvostettu merkki. On järkevää toimia vastuullisesti, säästää energiaa, säästää luontoa, säästää ruokaa, toimia tehokkaasti. Ehkä uusimpana ajatuksena on meillä silleen, että Helsingin keskustasta lähtee keskitetty linja-auto, joka tulee suoraan Järvisydämen pihaan joka päivä, 2 kertaa päivässä, jolloin ei tule 300 autoa. Kyllä asiakkaat niin kun näkevät erittäin positiivisena, että ne panostukset, mitä ollaan tehty sen ympäristöasioihin. Ja ehkä tietenkin aurinkovoimalat on meille sellaiset näkyvimmät asiakkaille, että meillä on täällä luontoreitin varressa, siellä on nyt 250 kilowattia aurinkovoimaa ja sitten kylpylän katolla 150 kilowattia. Ja ne vastaa semmoisen 40 omakotitalon vuotuista sähköä, se kuvastaa sitä hyvin. Meidän vastuullisuuden saran tulevaisuuden suunnitelmia on erityisesti älykkyyden lisääminen kaikkiin meidän kiinteistöihin ja toimintoihin, jolloin me saadaan sitä tietoa, dataa ja sitten ohjattavuutta. Meidän varauskirja, niin käyttöasteen mukaan meidän toiminnat reagoi energian tai henkilöstön tai ruoan tilaamisen suhteen, että sitä ei hukattaisi niitä resursseja, mitä meillä on käytössä. Se on ehkä se isoin asia, eli big data ja monen tekoäly.